tätä päivää on nyt odoteltu. Meillä on uusi päivitys tullut tähän Formula 1-peliin. Handlingi on muutettu, AI on nyt korjattu driver careerissa, joten nyt mä odotan innolla ja mennään heti katsomaan, niin myös performance update on tullut tähän peliin. Eli kuten me mennään katsomaan meidän R&D-listaa, McLaren, Ferrari, Mercedes, Aston on vähän saanut kaikki Red Bulliakin. Red Bull ei ole enää semmoinen ylivoimainen johto tuolla. Haas ja Visa Cash App on noussut ylemmäs ja Williams ja Sauber sit saanut isoimmat downgradet. Eli me ei tulla todennäköisesti näkemään Bottasta ja Joe tänään top 10 taistelussa, kuin mitä ennen näitä jaksoja ollaan nähty. Mutta tervetuloa kaikille uuden videon pariin, Saratin 25. Ja tänään jatkuu Driver Career-sarja. Meillä on tänään luvassa Kanadan GP ja tästä on hyvä jatkaa eteenpäin. Odotan innolla, miten tämä uusi päivitys tulee muuttamaan tätä sarjaa kokonaan. Progress History nähdään tässä. No, tätä on nyt vähän vaikea lähteä katsomaan, kun ne on olevinaan alkukaudesta lähtien niin kuin ollut noita huonompia, vaikka ne ei niin kuin oikeasti ole ollut. Meillä resource points on aika mukava määrä. Pystytäänkö me laittamaan mitään tällä hetkellä? Niin Tidalware upgrade. Meillä liittää just sinne, niin tehdään tämä homma. Tämä olisi tosi tärkeä tässä vaiheessa saadakin. Ja sitten specialist hommia. Otetaan tämmöiset aika mukavat tehtävät, niin saadaan nämä sitten nopeasti hoidettua alta ja saadaan ehkä jopa niinku perkkää suurimmiksi, niin se olisi aika mukava juttu. Otetaan vaikka practice programme tosta ja pistetään tolle strategy analystille toi primary tehtävä, niin saadaan pikkusen enemmän. Mennään katsotaan kuitenkin eteenpäin. Viime jaksossa Monakossa me voitettiin kilpailu, se oli upea juttu ja avattiin nämä meidän voittosalta tässäkin sarjassa, mutta miten tänään käy Kanadassa, kun me tullaan ajamaan 110 AI-kilpailu. Anteeksi, 110 AI-aika jo, ja sitten varmaan 107 AI-kilpailu. Vapaa-arvoitukset on nyt ajettu, me saatiin ihan hyvät, tai ei ole vielä oikeastaan niitä pisteitä saatu, mutta mennään tästä sitten heti aika ajoihin seuraavaksi, mutta kuten nähdään, niin meillä tulee olemaan tosiaan difficulty 110, se on erittäin hyvä juttu, ja tänne Kanadaan tultaessa aika moni talli on saanut päivityksiä. Me nyt nähdään tässä oikeastaan suoraan, niin kuin oikeassakin elämässä, top 5 tallit on helposti niin kuin Red Bull, McLaren, Aston, Mercedes, Ferrari, ei välttämättä tossa järjestyksessä niin kuin nyt meillä tässä, ja sitten noin 5 muuta tallia on siellä aika kauempana, että on tää aika realistinen siihen nähden, mutta se miten tasainen noin 5 kärkitallia on, niin mua nyt kiinnostaa nähdä, miten hyvää kamppailua me tullaan saamaan sitten kilpailun voitoista ja podium-sijoituksesta, niin sitä mä odotan innolla. Meillä on MGUK vähän kulunut, me kuitenkin käytetään Kanadassa vielä tätä, ja muuten meillä on sitten ihan hyvät tilanteet, mutta eikä mennä vaan aikaajojen pariin. Okei, nyt näyttää myös sitä, että toi hotlapikin toimii sillä tavalla, miten sen pitäisi, eli se oikeasti kuluttaa sitä, eikä tarvii ottaa overtake painaa, mutta me mennään tähän alkuun vetää yksi kierros. Mä nyt tosiaan kokeilen tota hotlapia pelkästään, mä en tule käyttää overtakea, niin saa nähdä, onko se miten korjattu, ja sit päästään aloittamaan meidän ensimmäinen kierros tällä uudella patchillä, ja nyt sitten toivotaan oikeasti, että tämä kaderi alkaa periaatteessa kunnolla, ja kyllä toi hotlappi kuluttaa enemmän, se ainakin on varma, kiinnostava nämä erot sitten aita vastaan, paljonko tulee olemaan, mutta ensimmäinen mutka ihan hyvin menee, tämä uusi handlingi, niin kyllä mä sanon, että tämä on parempi, ja mikä mun mielestä parasta, niin nyt ehkä niinku traction controllissakin niin on vähän enemmän haastetta, koska varsinkin 2.3. toi traction, niin vaikka se oli tiettäkö kaikille hyvää tälle, mutta oli se jossain tapauksessa vähän liian helppo. Ja mun mielestä se kyllä vaatii ehkä vähän enemmän tuommoista niinku haastetta. Niin tässä nyt ehkä tuota vähän enemmän haastetta onkin, kuten nähdään, että ei mullakaan niinku ihan täydellisesti noi kohdat tuossa mene, mutta sit katsomaan vaan, minkälainen tämä meidän kakkossektori tulee olemaan tässä. Kakkossektori kuitenkin ehkä mun vaikein sektori tällä radalla, jos ei nyt sitä vikaa shikania oikeastaan lasketa. Mutta okei, kyllä tämä näyttää silti edelleen vähän siltä, että vähän kyllä saa tuota overtakea käyttääkin kierroksilla, koska se, että meillä kuluu vähän yli 30% kierroksella ERS, niin on aika vähän, vaikka hotlappi on päällä. Viime pelissä se ei olisi ollut ihan noinkaan, mutta meidän ensimmäinen kierros se on 10 Norriksesta, joten aika hyvä ehkä tälleen niin kuin alkuun, että ehkä se onkin toi hotlappi sitten se oikea periaatteessa asetus. Mä otin nämä meidän kuluneet renkaat vielä, mitä käytettiin tuossa session alkuun, ja nyt käytetään sitten tuota overtakea, jolla voidaan saada lisää tuota aikaa ehkä kyseeseen, koska kuten nähtiin, tai mitä mä menin katsomaan, niin mun ykkössektori oli tosi hyvä aita vastaan, mutta sitten noin muut sektorit, kakkossektori nyt oli se pahin, niin yritetään nyt saada ne korjattu tällä overtakein mahdollisuudella, ja ehkä se onkin se suurin syy, mikä siellä on vaikuttanut. En tiedä sitten käyttääkö AI nyt overtakea omilla kierroksilla, mutta tässä meillä ainakin se viimeksi vähän isompi virhe tapahtui, sen muistetaan hyvin. Tästä nyt saadaan aika hyvä, ja noin kymppä parannus tällä hetkellä tulossa, niin se on ihan mukava, ja sit tää mutka, niin tääkin on aika varovaista saa ottaa, että ei tuu track limittejä, se on ihan hyvä, parannetaan aika hyvinkin itseasiassa, eli 2.5 parannusta, ollaanko Piastria, Norrisia nopeampia, 30 jopa, eli vauhtia meillä on hyvin, tästä ei ihan saada Apexiin sillä tavalla, miten ehkä haluttaisiin, mutta hyvä ulostulo kuitenkin, ja ERS sitten se tulee meille ihan hyvin, ja okei, hotlapilla ehkä se, että se niin kuin hotlapilla toi ERS ei tule samalla tavalla takas mitä ennen. Ja nyt se, että Ferrari lähtee haastamaan meitä, on kyllä oikeasti vähän ikävä. Hyvin me saadaan kuitenkin toi mutka vedetty, ja
no, tommonen alle, vähän alle 20 parannus meidän kierros se tulee olemaan. Toivottavasti se nyt jatkopaikka kuitenkin olisi, se on 10, eli me päästään Q2 mukaan, ja ihan hyvät päästiin näillä kuluneilla renkailla, se nyt on ihan kiva. Puoli sekuntia se on ero Alonsoa, ja siellä kärjessä on 4 eri tallia, niin se on ihan siisti nähdä, ja no, 30 olisi pitänyt parantaa Piastri vastaan, oltaisi päästä paremmin, niin kyllä toi niinku vaatii vielä parannusta, ja tippuissa meillä löytyy Sauberit Williams ja Kevin Magnussen, kaikki kuitenkin sekunnin sisällä. Oi, tää alamäki meillä meni nyt tosi hyvin. Tästä vielä katsotaan vähän ERS, niin saadaan tuota kiihdytystä vähän tässä. 30 ykkössektorissa Oconiin parempi, se on aika mukava. Tossa ehkä vähän leikattiin liikaa, mutta ehkä se nyt ei niin paljon haittaa. Vähän liikaa Nurmikonkin päältä ei tule tekemään hyvää meidän renkaalle, se ainakin on varma asia. Ja tästä sitten varovasti vaan päästä aika mukavasti. Kaasu tosi aikaisin päälle, joten tuo oli iso tupla-V meitä tosta ja sitten ollaan 80 Oconia nopeampia, niin se pitäisi ollakin. Alpinella on toiseksi heikoin auto tällä hetkellä. Viimeinen shikaani tästä, saadaanko hyvin. Ihan mukavasti vähän osutaan kyllä tuossa seinään, mikä ehkä tulee pikkusen hidastamaan meitä, mutta totesi, tämä nyt ainakin jatko riittäisi, olisi ainakin erittäin tärkeä. Meidän sijoitus on ainakin 1. Okei, vauhtia meiltä löytyy erittäin hyvin. Ja 40 parempia kuin muut. Oliko toi Track Evolution meille kuinka hyvä vai miten ihmeessä me oltiin noin nopeita? Se nyt päivän parhaimpia kierroksia ollut ja 10. riittääkin meillä. No, mennään katsoa kilpailun lähtöjärjestys kuitenkin. Lights out in Canada is approaching at a venue where the island was built for the 1967 World's Fair. The world has gathered once again. Welcome to the Canadian Grand Prix. A 2.7-mile circuit peaking at around 190 miles per hour. Two DRS zones, 14 turns, tight corners, a narrow track, and the famous Wall of Champions. So with the race not far away from starting, here's what today's grid rundown looks like. It's Carlos Sainz in pole position, Charles Leclerc alongside. As we continue through the rest of the grid today, we have Russell, Hamilton, Oscar Piastri, Verstappen, Norris, Perez, Fernando Alonso, The Flying Finn, Ricciardo, Ocon, Gasly, Tsunoda, Hülkenberg, Magnussen, Joe, Albon, Bottas, and Logan Sargeant. Now it lights out just moments away. It's time to go down to the track. Lähtöjärjestys oli mielenkiintoinen sen mukaan, että siellä top 9 oli melkein kaikki niin kuin sadasosan sisällä. Eli mulla, jos mä en olisi viimeisessä mutkassa tehnyt sitä pientä virhettä, niin olisin mäkin voinut ihan hyvin olla siellä mukana, mutta tosi tasainen on. Ferrari ottanut eturiviin, Mercedes toisessa rivissä, Red Bullit siellä 6 ja 8, joten voidaanko nyt nähdä, että meidänkin tässäkin sarjasta toi Red Bullin dominanssi vaan menisi alaspäin. Rengastrategiat kuitenkin on aika vaihtelevat, että siellä menee muutama kuljettaja hardella tähän kilpailuun, sitten suurin osa kuitenkin mediumeilla, ja kyllä musta tuntuu, että mäkin otan tämän medium hard taktiikan tässä vaiheessa. Bensaan mä en ehkä tule koskemaan, ja myös rengaspaineet, niin ehkä me mennään näillä, mitä mulla nyt alun perin on ollut. Kilpailun loppu on vähän luottu vesisadetta, joten saa nähdä, miten se tulee vaikuttamaan. Mennään kuitenkin formation läpille ja nyt sitten katsomaan, minkälainen tämä AI tulee olemaan kilpailussa. No niin, rengaslämmöt meillä on hyvät, moottorilämpökin meillä on ok, koska jotkut on sanonut, että moottorilämpöä kannattaa katella myös formation läpi aikana, niin nyt sitä on sitten vähän katseltukin ja nyt sitten vaan hyvä grid-slotti tähän ja sitten päästään aloittamaan meidän ensimmäinen kilpailu uudella AIlla. AI tosiaan kilpailussa meillä on 108, joten saa nähdä minkälainen tulee olemaan. Onko meille liian kova vai liian helppo jopa, niin nyt sitten katsomaan.
Lähtövalot, ne kuitenkin syttyvät tässä yksitellen, ja sit kun ne sammuu, me saadaan meidän Kanadan GP käyntiin, ja tämä myös tarkoittaa sitä, että me ollaan saatu myös oikean elämän kalenteri vihdoinkin kiinni tässä sarjassa, niin se on yksi ihan kiva asia, mutta paljon tapahtuu viispinninga meillä startissa, se on vähän ikävä. Edellä sitten Peresi ainakin niin tippuu sijoituksia, Verstappenkin tippuu yhden. Tosi varovaisesti ainakin mennään tässä. Pääsisikö Alonso haastamaan Peresi siitä ulkopuolelle? Olisi ainakin ihan tärkeä. Toivottavasti nyt Ricardo ei ainakaan meidän ohi pääse, ottaa meidän tuosta toi eturivi. Ja mitä mä haluan muistuttaa, että vaikka AI on nyt periaatteessa korjattu sillä tason, että ne tekee virheitä ja kaikkea tämmösiä, niin ne kuitenkin silti tässä sitä niiden DRS-junaa ja ERS-junia ei ole vielä korjattu valitettavasti. Että ne on sitten tulevaisuuden päivityksessä. Ehkä mä olisin jo sen heti seuraavassa ainakin toivottavasti, koska tällä hetkellä niin niitten toi, ne junathan on jotain ihan käsittämättömiä, että niitä tapahtuu niin paljon kilpailujen aikana, mutta meille valitettavasti, että meidän MGUK on vähän kulunut ja niinhän se onkin, melkein 60%, niin se on yksi asia, mitä me pitää varoa. Päästään haastamaan sitä ainakin, no, ei mennä Verstappeni ohi, koska tuo Verstappeni ohi ei olisi ollut tarkoituskaan mennä, vaan se Peres oli pelkästään. Ja hyvä startti tähän kilpailuun, 108 AI, niin noustaan heti jo startissa aika hyvin näitä sijoituksia, mutta meidän suora vauhti, se kärsii tässä tällä hetkellä. Se kärsii, meillä nimittäin siivet on tosi korkeat, sen mä voin niin kuin sanoa suoraan jo, että siivet on tosi korkeat meillä, mutta mä toivon, että se ei kuitenkaan tarkoita sitä, että meillä kilpailussa tulee olemaan ongelmia. Meidän MGUKkin nousi nyt 60%, joten se on vähän ikävä tässä vaiheessa jo, ja samaan aikaan myös DRS tulee nyt käyttöön. Saa nähdä, miten paljon se tulee vaikuttaa tähän kilpailuun, mutta hyvä startti kuitenkin, ja nyt sitten katsomaan, mitä tämän 35 kierroksen aikana tapahtuu. Siellä tapahtui jollakin lukkojarrutus, ainakin pikkuinen semmonen. Me päästään siitä hyödyttämään, että päästään Peresistä ohi. Nyt vaan päästiin jo hyvällä ulostulolla ohi, niin tää auttaa meitä ehkä pikkusen, mutta tekikö siellä sitten joku Ferrari-virheen, koska nyt ainakin, tai sitten siellä Ferrari itse menee rinta rinnan tohon vikaan mutkaan, joten toi voi olla kyllä aika paha. Onneksi kun ERS käyttää, niin ei ole Peresinkään. Pereskään ei pääse haastamaan meitä yhtä helposti kuin mitä viime kierroksella, niin se on ihan hyvä. Ja toivottavasti toi ykkössektori olisi semmonen, missä me voitaisiin käyttää vaikka nonnilla meidän moottoria, niin se on kyllä tohon mutkaan paha, kun ne jarruttaa niin paljon, niin helpostihan tuossa pääsee vitsi kuljettajien ohi. Niin toi on kyllä yksi ihan positiivinen juttu. Toivottavasti nyt tää meidän ERS nyt ei kerkeä loppu ainakaan ihan liikaa. No ainakin sille, että päästään Verstappenin eteen ja pystytään pitämään toi sijoitus, niin se oli ihan hyvä. Ja nyt sitten vaan varovasti jätetään tähän alkuun pikkusen. Kyllä Verstappen pääsee silti haastamaan meitä, ottaa vielä ulkopuolen. Me päästään tässä kuitenkin myöhäisemmällä jarrutuksella sisäpuolelle edelleen pitämään, niin se on ihan tärkeä. Meidän rengaslämmöt, niin mä veikkaan, että täällä Kanadassa ei välttämättä rengaslämpöjen kanssa ainakaan ehkä pitäisi olla mitään ongelmia, mutta toi moottorilämmöt, niin ne nyt on meillä joka radalla ollut muutenkin, niin se on yksi asia sitten, mitä meidän pitää välillä vähän vahtia. Mutta kuten nähdään, niin tässäkin gridillä, niin vaikka niin kuin on ne selvästi ne top 5 autot ja niin kuin top 5 tai niin kuin huonoimmat 5 autoa, niin et sä tässä niin kuin gridillä et sä pääse heitä karkuun, että tää juna just, tätä se meinaa just, että se on niin kuin ERS-juna ja DRS-juna, mikä tässä pelissä on se yksi iso AI-ongelma, mutta se kun vielä korjattaan, niin olisi erittäin hyvä samaan aikaan, kun meillä tapahtuu iso ajovirhe, ja näin ollen sitten molemmat Red Bullit hyödyntää tämän tilanteen ja nousee meidän edelleen. Okei, ensimmäistä kertaa keltainen lippu. Se on tapahtunut taempana mitä ilmeisemmin. Se on, joo, kyllä se on takana, mutta kuka se sitten on? Näyttäisi olevan Alppinen, joten tekniset viat, ne toimii. Se nyt on ainakin varmistettu. Se on hyvä juttu. En tiedä, sitten Kanada voi olla kyllä rata, missä ei välttämättä lukkojarrutu. Ei täällä kyllä ole paljon lukkojarrutuspaikkoja, mutta Ocon on tämän sarjan ensimmäinen tekniseen vikaan keskeyttänyt kuljettaja, joten tekniset viat, ne on nyt ainakin tehnyt comebackin tähän sarjaan tai tähän peliin. Niin se on hieno nähdä. Nyt sitten vaan, tosiaan en tiedä, onko Kanadassa semmoinen rata, tuleeko mahdollisesti paljon noita niin kuin lukkojarrutuksia, kun esimerkiksi just vaikka niin kuin toi Imola, niin siellä on aika monta mutkaa, mihin ne tykkää tehdä niitä. Hetkonen, tuliko meille valitettaa, että moottori käy kuumana ja meidän ERS on mennyt lukkoon. Meidän ERS on mennyt lukkoon. Mä en voi käyttää kun non-asetusta vaan. Kattokaa, mulla katosi toi neljönäppäinkin tossa meidän jutusta. Elikkä meillä on mekaaninen ongelma nytten. Tää on tosi huono. Siis kattokaa, miten paljon me menetetään vaan suoralla vauhtia. Alonsolle 10 sekuntinen. Mitäköhän on? Mistä Alonso on 10 sekuntisen saanut? Nyt voidaan käyttää ERS. Se kyllä onneksi korjattiin nopeasti, mutta oli ikävä. Oli tosi ikävä. Me tiputtiin pistette ulkopuolelle.
nyt se Alonso ainakin näyttäisi olevan ainakin nyt edellä. Pääskö jopa eteen? Kyllä pääsi, joten hieno nähdä, Alonso nousee kilpailussa nyt sille sijoitukselle, missä mä olin alun perin, ennen kuin toi meidän ERS-ongelma tuli, mutta toivottavasti mekin pystytään vielä tekemään asialle jotain, ja nyt sitten ulkopuolelle, kattokaa, hyvällä pidolla, yrittää saa parempi pito tältä ulkopuolelta, ei ihan, kyllä se ERS-säkin avulla, kun yritetään, Tsunoda ei jätä kyllä sitä tilaa tänne yhtään, nyt sitten varovasti vaan Tsunoda etelle, meidän eteen, koska ei voi tuommoista corner cuttingia vetää tossa vaan. Nyt Tsunodakin sai toi DRS. Heti kun huomaa, että saa DRS, niin sitten, hei, keltainen lippu, se on tapahtunut edessä, siellä on, siellä on Leclerc tehnyt ajovirheen. Ja huomasitteko, mä osun aika kovaa tohon Tsunodan perään, mutta mulla ei mennyt auto rikki. Toi on yksi asia, mitä mä oon huomannut, Carrer, ainakin mulla niinku, en mä tiedä, onko se 2.3:ssakin ollut mulla ihan sama juttu, mutta siis toi damaget ei toimi kunnolla, ainakaan kilpailuissa. Nyt ollaan lähellä Tsunodaa. Nyt se ohituksesta on pakko oikeastaan tehdä. Tässä lähdetään ihan sisäpuolelle hakemaan myöhemmällä jarrutuksella. Kyllä, ja noustaan kilpailussa sijalle 10. Tää on erittäin hyvä. Pistetään, no itse asiassa pidetään vaan mediumilla nyt tässä vaiheessa. Yritetään saada toi Ricardo kiinni. Onkohan siinä Ricardolla jotain damagea, koska hän on nyt pikkusen jäänyt jopa Alonsosta. En mä tässä kehtaisi käyttää ERS:ää, koska toi Tsunodan vauhti on niin hyvä tällä hetkellä, niin ei. Annetaan hänen mennä meidän ohi ja yritetään me tossa, en mä tiedä, ei me saada DRS:ää vielä, mutta mut se missä mä oon varma, niin taas, miten meillä ei olevina mennyt mitään rikki? Siellä ainakin näyttäisi olevan Sauberi ensimmäisenä varikolle menossa, joten ensimmäinen varikkostoppikin tähän kilpailuun on sitten Kick Sauberilta. En osaa tästä nyt vaikea sanoa, että kumpi se on, mutta ei jotenkaan yhtä yllätä, että se on Kick Sauber, joka eka joutuu käymään varikolla. Nyt sitten riittääkö vauhti. Ihan hyvä sisäpuolelle myöhäinen jarrutus eteen ja Tsunodasta ohi. Hyvä ohitus meiltä. Nyt olisi tärkeää saada sitten vaan tuosta Ricardosta se DRS vielä. Ikävästi just toi Leclerc jäänyt tuohon meidän taakse heti perään. Se on vähän, mutta milloin meidän eka stoppi on tulossa? Kierroksella 15, okei, eli näillä renkailla ei enää tarvii pitkään ajalla. Se on ihan mukavana alkaa, nimittäin tuntuu vähän hirveältä noissa mutkissa. Sitten vaan käytetään tästä DRS-ERS-apu, niin saadaan tästä ja mennään suoraan tosiaan varikolle. En nyt kyllä yhtään muista, mikä se limitteri on täällä, mutta totisesti Alonso ei ainakaan mene. Ei mene Tsunodaa eka ainakin, joka näistä menee, joten varovasti vaan. Just täydellisesti. Yksi mitä mä haluan nopea käydä katsoa, niin race-direktorista tosiaan, että mitä siellä on Alonsolle tullut. Ignoring yellow flag, 10 second time penalty. Tuo on aika paha ja Okon ottanut Gaslyn kanssa osumaan ekalla kierroksella ja 5 kierrosta myöhemmin sitten DNF, mutta tosta te näitte kuitenkin, että meillä tuli aika isoja osumia kuitenkin jossain vaiheessa noihin porukkaan, mutta sitten kun simulation settingiä mennään katsomaan, damage settings, simulation, minkä takia? Ui, siellä muuten saattaa ehkä Ferrari pikkusen hidastaa noita peräpään kärjen talle ja nää hidastaa sitten meitä. Tsunoda oli meidän edellä, joten ei siinä sitten mitään, mutta katsotaan. Paljonko auttaa mahdollisesti tämä aikaisempi stoppi meitä? Onko siinä mitään mahdollisuuksia, että auttaa meitä jonkin verrankin? Bottas ainakin, niin menee tosi tiukoille, kumpi pääsee eteen. Kyllä me taitaan päästä. Hyvä juttu, ei tule ainakaan Bottas meitä häiritsemään. Alonso varikolla, hänenhän pitää kärsiä se rangaistus, joten se on vähän ikävämpi homma, mutta katsotaan nyt ihan huviksi, että jos mä nyt käytän yhtään ERS, niin lähestäkö me Tsunodaa vai ei? Okei, me saadaan kiinni, joten tää on ihan hyvä. Se oli vaan ne mediumit, mitkä meillä oli niin kuluneet, niin vähän vaikutti näköjään. Alonso on varikolla, ottaa haadit siellä. Sitten moni myös radalla on vielä niinku ihan kilpailun alusta lähtien olevilla haadilla, joten saa nähdä, miten paljon se tulee vaikuttamaan heidän. Bottakselle nopein kierros, oho. Päästäkö Peresi eteen? Nyt ERS:ssä päälle sitten vaan, ja Peresistä ohi. Ois tärkeä. Ja kyllä. Mehän oltiin jo Peresiä aikaisemmin edellä, mutta sitten kun meillä tosiaan oli niitä teknisiä ongelmia, niin sitten pääs Red Bullit meitä aika hyvin karkuun ja sen jälkeen oikeastaan ollaan jäätykin ikävästi tänne Tsunodan perään. Niin se on tässä vähän ikävämpi homma, mutta ei, siellä on muuten ajovirhe, kun tapahtuu. Se on McLareni kärjestä. Meiltä ainakin upea ohitus ja Oscar Piastri keskeyttää Kanadan GP:n ykkössijoitukselta. Ikävä juttu McLaren kuljettajalle. Joo, kyllä mä ainakin tien niin kuin ensi kautta ajatellen, niin kyllä tänne Montrealiin vähän
vähän pienemmät siivet saisi olla, koska oikeasti suora vauhti on meillä aika heikko. Nyt lähtee sitten Verstappen haastamaan Russellia tähän mutkaan. Nyt sitten en tiedä mitä tehdä. Nää ainakin menee aika hitaasti molemmat. Huhhuh, oli kyllä niinku, ei ollut kaukana, että siinä olisi voinut käydä pahemminkin. Nyt sitten Russell lähtee uudestaan haastamaan Verstappen ja ne menee rinta rinnan ja nyt on kyllä kova kamppailu heidän välillä. Edelleen rinta rinnan. Mä hidastun niin paljon, en mä pääse tästä Russellin ohi nyt aika jännällä tyylillä, mutta tää on paha nyt, että sitten jos me päästään Verstappeninkin ohi, niin sit meillä onkin eroa tonne Hamiltoniin. Oh no! Ferrarille katastrofi. Sainz on keskeyttämässä kilpailun. Ei voi olla mitä tapahtuu. Kolmas keskeyttäjä tekniseen vikaan. No, ne nyt on ainakin tullut takas. Leclerciltä tosi iso virhe. Lukkojarrutus ilmeisesti aikaisemmin tässä kilpailussa. Ja nyt sitten Sainz keskeyttää tekniseen vikaan, joten ikävä juttu Ferrareille. Se on kuulkaa niin, että Lewis Hamilton on tällä hetkellä johtamassa kilpailua, joten aika kova. Ja Sainz ei kyllä keskeyttänyt vielä, eli oliko siellä sitten, meniköhän se varikolle? En tiedä yhtä, mutta voikohan siellä sitten olla, että siellä oli vaan rengas sitten rikki? Se muuten voi olla, että siellä on ollut Sainzilla myös jotain rengasongelmaa. Koska jos on ollut, niin Ferrarille oikeastikaan, niin kuin aika joissa P1, P2, kilpailussa ei kumpikaan tai olisi pisteä tällä hetkellä. Tai ei taida Leclerc olla pisteellä. Niin, vähän ikävä heille. Meille kuitenkin toi mahdollista vielä podium-taistelun tässä Verstappenia vastaan ja Russellia oikeastaan. Ei tuota Russellikaan nyt pidä unohtaa ihan kokonaan, että toi meidän suora vauhti, niin kun se on niin huono, niin pystyy suoralla saamaan porukka meitä kiinni aika mukavasti. Tuolla on kyllä sen verran lähellä. Nyt voidaan lähteä haastamaan myös Verstappenia tässä sisäpuolelle. Myöisempi arvotus ei peksi siitä vielä hyvin ja noustaan kilpailussa podium-sijoitukselle. Ai että mikä tilanne tällä hetkellä. Nyt voitaisiin, no vitsi kun ei voi kysyäkään monessa meidän tallikaveri on. Kiinnostaisi nimittäin todella paljon tietää, missä. Miten tosta ei tule damagea? Siis okei, kyllä meillä siipi meni pikkusen rikki, mutta kyllähän tossa oikeasti pitäisi jo ihan niinku rengas lähteä irti. Et nyt niinku taas. Joo, mä otan tosta kyllä. Mä teen tosta ilmoituksen EA:lle ja toivottavasti ne tekee sille jotain sitten. Me tehtiin iso virhe nimittäin myös tohonkin. Oi, Verstappen tekee ajovirhe ja nyt sitten tapahtuu damagea. Nyt sitten tapahtuu damagea, mutta aika ison osuman se sai ottaa, että vasta tulee niinku kellertävä siipi. Tai ei edes niinku kellertä, vaan tommonen niinku vihreän ja keltaisen välillä. 2.5 seconds, eli Alonso on 2.5 sekuntia meidän takana, eli mä en oo ihan varma, onko se sitten pisteellä vai ei, mutta kilpailusta on kuitenkin viimeinen kierros lähtenyt liikkeelle. Norris tulee mitä todennäköisemmin voittamaan kilpailun, mutta me taistellaan vielä Russellia vastaan viimeisestä podium-sijoituksesta. Kilpailu on ollut hyvä, ainakin on ollut tapahtumia verrattuna viime jaksoon, että niinku nyt tekee AI-virheitä, nyt heille tapahtuu moottorivirheitä, kaikkea tämmöisiä. Se on hieno, meillekin tapahtuu teknisiä ongelmia. Meillä oli tässä kilpailussa ERS:n kanssa ongelmia, niin se oli yksi iso juttu tässä, mutta katsotaan, miten tässä nyt toivottavasti sinne podiumille päästä. Se olisi nimittäin aika mukava lopetus tälle kilpailu. Yrittää saada kuitenkin vielä ERS tuolle viimeiselle DRS-suodelle ihan mukavasti, niin saadaan sitten ehkä pikkuinen ylivoima siitä. Ja hyvä ulostulo vaan tästä. Ollaan tosi lähellä Russellia. Russelli painaa siellä, lataa ERS tällä hetkellä ja meidän vauhti on tosi hyvä. Russellilla ei mitään mahdollisuuksia vastata tähän vauhtiin meillä. Meidän vauhti riittää. Viimeinen mutka otetaan hyvin tosta. Lando Norris voittaa kauden Kanadan GP:n. Me tullaan maaliin kolmantena ja erittäin hyvä juttu. Hyvä lopetus tälle kilpailulle. Tästä mä oon erittäin tyytyväinen. Yksi asia, mikä vielä on miinus, niin noi damaget. Me osuttiin muutaman kerran aika kovastikin seinään, mutta ei niinku paljon mitään tapahtunut meidän autolle. Se on yksi asia, mikä mun mielestä huono puoli vielä on, mutta Driver of the Day, meikäläinen, erittäin hyvä juttu. Mä voin sanoa, että tää kareri alkaa olemaan täydellinen, mutta noi damaget ja sit noi ERS-DRS-junat kun saadaan hoidettu, niin sit on oikeasti, sit on hyvä, mutta Norris voittaa kilpailun, Hamilton on toisena, Raatikainen kolmantena, Perez on tällä kertaa parempi Red Bulli viidentenä maaliin, Verstappen tippuu kahdeksanneksi, molemmat RB:t pisteellä, se on heille hyvä juttu, Alonso kuitenkin saa pisteitä, se on hieno nähdä, Leclerc saa Ferrille päivän ainoan pisteen, siihen näet kuitenkin Ferrit lähti sijoita 1 ja 2 tähän kilpailuun, niin on aika paha, Sainz kävi jopa 3 kertaa varikolla, joten
En tiedä, mitä siellä sitten on käynyt. Kaksi keskeyttää tässä kilpailussa, molemmat teknisiin vikoihin, Esteban Ocon ja Oscar Piastri. Standingeihin, miten tämä tulee vaikuttamaan, Verstappen johtaa edelleen tuolla kärjessä. Me ohitetaan Alonso-pisteessä, joten tuon iso juttu. Ja sitten kun mennään katsomaan konstruktoreita, niin me ruvetaan lähestymään aika hyvin tätä Mercedestä, joten toivottavasti tämä vielä käy kovaksi kamppailuksi toikin. Mutta jos tykkäsit videosta, pistäkää videot tykkäystä, odottaisin erittäin paljon. Tilatko kanavassa sitten uusia, ja mennään kyllä seuraavan videon parissa, silloin on luvassa Espanjan GP. Heipä hei!